Hei, se olisi kuulkaa. Hei, Lommat lusittu pelien osalta ja jälkeen <gillisella> jatkuu. Ja hei, jakso 101. VTF, still going. Yes. Ja tosiaan tämän päivän karttana meillä on Suomi nähtävyydet, eli siis oletettavasti <gillisella> kuuluisia paikkoja Suomesta. Mutta joo, tosiaan tätä on kerran jo pelattu. Ja silloin olisiko ollut joku kolme kohta jostain kotkasta. Niin jospa nyt tällä kertaa tulis jostain muualtakin. Katsotaan, mutta tää on aika haastava kartta, se on nähty, joten tsemppi, let's go. Ja aloitellaan kuvalla. Okei. Okay. Ollaan ilmeisesti Helsingissä. Onnistun sentään tunnistamaan täältä jotain. Katse kiinnittyi tähän ensimmäisenä. Katso nopea, että mikä me Empire State Building täällä on. Mutta joo eli Helsinki, en tiedä kyllä mikä tämä puisto mahtaa tässä olla, mutta tota, varmaan joku erittäin kuuluisa, mutta lähdetään Hesaan, eli Helsinkiin, ei suinkaan siis stadiin, tänne näin, ja tota, tota, hei, se on muuten varmaan tämä Esplanadin puisto, näyttäisi ainakin oleva samanmuotoinen toi, Ehkä mä laitan itteni tohon ja on ihan tyytyväinen arvoa no olen tähän ihan tarpeeksi tyytyväinen, eli heittää 80 metriä ja 4997. Totta kai jos kiva, että tulisi maksimit, mutta mulle niin kuin tässä pääpointtina, varsinkin tässä kartassa on se, että tunnistaa sen nähtävyyden. Ei se nyt haittaa, jos metrin kaksi heittää. Okei, tämä kohta meille tulikin jo viime jaksossa, jota mä silloin manasin, että tämä näyttää ihan niin kuin normitienpätkältä. Voi olla missä vaan, mutta jos oikein muistan, niin tämä oli tuolla punka harjulla päin. Voin tässä vähän klikkailla, en tainnut viimeistä edes liikkua ollenkaan, jonka unohdin itse asiassa varmaan ihan täysin. Mutta punka taisi tämä kyllä olla. Joten lähdetään suoraan sinne, turha tässä nyt klikkailla eteenpäin. Ja punka löytyy, löytyy, löytyy itse asiassa täältä. Löytyy yllättävän nopeasti nyt, koska aina siis mä lähden katsoa ainakin tänne näin. Ja joka kerta yllätynä, että se onkin näin täällä idässä, ei ole pitkä matka rajalle asti, mutta olisko tää nyt sitten niin kun... okei tuossa menee raiteet vieressä, mm. no täällä menee kyllä kanssa raiteet, ollaanko me jossain niin kuin täällä vai, en mä tiedä, mä pistän tonne. Ai, aimoiltakin täällä alempana, mutta ei se haittaa, heittää 1.4 kilsaa ja 4942 eteenpäin okei, mä tiedän tästä, ja missä me ollaan. Tämä riittää mulle. Kotikaupunki. Ja takaa paljastuu. Mikäs muukaan kuin Turun tuomiokirkko. Kyllä, vanha kunnon. Onpa tää jotenkin aution näköinen tässä. Missä kaikki on? Mitä ihmettä? Kaunis kesäpäivä. No on siellä vähän tämmöisiä ukkospilviä, mutta niinku... missä kaikki ihmiset? VTF. Turha tässä pyöritään enempää, kuin tota ei liikkumaan mihinkään se on. Eli let's go! Tuomio kirkko. Elikkä, elikkä. Täällä näin ja kai me ollaan tässä ihan edessä sitten. Katotaas nyt vielä. No joo, tossa noin, jossain tossa noin, en minä tiedä. 19 metriä täydet pisteet. Ihan decent, ihan decent. Jaa. Okei, okay ekat mietteet, että taisi jossain ehkä Rauman poroholmassa. En tiedä miksi. Mennään katsomaan. Mitäs lippui täällä on? Mikä merirosholippu sinä olet? No siinä on kyllä merirosholippu, jos oikein nyt aletaan tutkailla. Sitten löytyy EU-lippu ja Suomen lippu. Mutta hetkinen. Jos saisi Rauman poroholma, niin miksi jäisi itänaapurimme lippu? Joten viittaako tämä nyt siihen, että me ollaan jossain täällä itärajalla päin vai? No, jatketaan tutkailu. Olisi tää kyllä voinut olla se poroholma. Löytyy vähän tuota satamaa ja vanhoja nättejä puutaloja ja niin poispäin, mutta ei vissiin sit kuitenkaan. Where are we? Hetkinen. Ok, kyrillisiä aakkosia. Siis me ollaan oikeasti jossain ihan niinku rajalla vai? mitä sitten semmosia paikkoja täällä voisi olla? Kotka, Lappeenranta. Siis mä syön pääni jostain Kotka, koska siis viime kerralla kun pelattiin tätä, niin tosiaan kolme kertaa olisiko tullut Kotka joku nähtävyys. Ja mä en kertakaan löytänyt oikeita paikkaa. Okei, tullaan johonkin sillalle. On muuten kyllä tosi nätin näköinen paikka. Meri, Niementie, okei. Tallinnan kato, VTF, nyt kyllä taas sitten niin stuntti seis. Mitä tapahtuu? Saaristoliikenne. Olisikohan täällä jotain karttaa, että where are we? Mm. Älä jaksa. Älä jaksa. Kotka. Olos me oikeasti siellä? Kotka, Maretarium, kahvila, ravintola. Ei mä en jaksa. Siis tämän kartan tekijä on sata varmaan kotkalainen, koska siis pakotus menee vähän yli. Eli valitettavasti jälleen kerran once again kotka. Eli meriniemi, eiks se lukenut jossain? Eikö olisi se meriniemi tiehaara. Itse asiassa se oli mutta Hei, täällä on tää silta, mentiin mä tuon yli äsken. Joten... Hetkinen, me ollaan muuten täällä jossain sitten. Ollaanko me täällä? Pam! Elikkä 72 metriä 4997. Sitten... Sitten ekan viimeinen kohta. Aha, me ollaan nyt jossain joessa. Juu, miten tää on nyt joku kuuluisa paikka? Haloo, täällä oli jotain koskentynkää vai, vai, mikä juttu? Miten tää nyt pitäisi tietää? Siis mä en voi tässä liikkua ja tässä on kaikki mitä mä nyt näen. Mikä tää nyt on? En mä tiedä. Tää voi olla vaikka jossain Imatralla. Eikö se ole iso koski jossain? tää nyt on kyllä vähän tota, <laughs> joku loivempi paikka tai ei niin suuri virtauksinen kohta, jos me siellä. Siis mulla ei ole mitahjoa, missä me ollaan. Mutta tänne ei jonnekin, en mä siis tiedä. Tää nyt rippaa nämä pisteet, mutta vaikka tonne noin jonnekin. No hei, sentään vähän oltiin siellä, älä sano, että se on kotka. Älä, mä en jaksa ihan oikeasti, kotka pakotus. Mutta toista nyt huonomminkin voinut mennä, koska tota, ei tämä välimatka nyt niin pitkään. 126 kilsaa ja 1766 pistettä. Mennään katsomaan yhteispisteet. No mutta päästiin päälle hei 21 tonnin silti, vaikka tää yksi kohta heitti näin paljon. Eli 21 tonni 702. Ourais pelataan uudestaan ja nyt mielellään nolla kotka kohtaa. Kiitos. Ja tota, tota. Olenko mä tässä pappi? Tulkaa tänne ripittäytymään kaikki. Tervetuloa vaan. Isä Iiro. Mikä ihmeen pyöreä kivikirkko kappeli? Mikä tää on? VTF vai onko mä jonkun suuren ufon sisällä? Kattokaa tätä. VTF is happening. Siis mulle ei ole mitään. Onko tämä joku tai kirkku? mikä, mikä tämä on? Tää menee taas arvalla. Hyvä, kun alkaa peli tämmöisellä varmaan nollalla pisteellä, koska en tiedä. Laitetaan kaikki Pohjanmaalle, koska en tiedä miksi. Tänne vaikka, vaikka Lapualle. What? Temppeli auki on kirkko. No, täytyy kyllä nyt tunnustaa, että en olisi ikipäivänä tiennyt. Okay. Okei, onko tää nyt joku kansallispuisto sitten vai, joku nuuksio, repovesi, mitä näitä on, onnenkirnu, kolikot alueen huoltoon, ei oo varmaan kukaan ikinä ryöstynyt <laughs> okei tässäkään ei voi liikkua, kiitos taas, hetkinen, onks tää joku hiidenkirnu vai, no niin, no niin, mä en ensin katsonut tänne alas, että ahaa, täällä on tää kirnu, niin mä jotenkin kelasin, että tämä on joku tämmöinen niinku asti joku lipasto, mihin niitä kolikoita laitetaan, mutta nehän vissiin heitetäänkin siis tänne vähän niin toivomuskaivotyyppiseen tapaan. Ok, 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 aivan, aivan. Mistä pääsit löytyy tämmöisiä kirnuja? No varmaan aika monesta paikasta Suomea voisin kuvitella, mutta tota, öö, voisiko jossain repovedellä olla? Ei siis oikeasti mitään hajua. Missä repovesi olikaan? Se oli Kouvolasta vähän pohjoiseen täällä on repovesi, mutta tota, Oisko jossain muualla nuuksi, jossa voisi olla kyllä kans. Se löytyy jostain täältä, täältä näin. En mä tiedä, tää nyt menee taas ihan arvalla. Ei mitään haju. Missä me oltiin? Okei, kirnukalliot, make sense. Askulan hiiden kirnut, mutta mikä tää paikka on? Ei siis se on vaan Askula hiiden kierrot? ok. Ei se ole minkään isomman kaupungin lähettyvilläkään ilmeisesti. Ok, no siis en olisi kyllä ikinä tiedä. Tää tokarundi nyt lähti, tai toka peli vähän heikommin meillä käynti kuin ykkönen, mutta ei se mitään. Opitaan uutta ja sivistytään. Nyt no itse asiassa tämä meillä taaskin tulla tuossa äskeisessä, oliko peräti niin, tai siellä Kotkassa. Otetaan se pois. Kotkaa pois se oli jossain täällä, olisi ollut täällä jossain. Kyllä. Noin. Okei, tää meillä on tullut silloin, kun tätä karttaa on pelattu ekan kerran. Mä muistan, kun mä naurin, kun täällä oli tää erittäin ryypätyn näköinen <laughs> palaneelta. Mä en tiedä, mitä täällä on tapahtunut vai onko se vaan tän näköinen joku lastenleikkipaikka, sokkelo mikäli. Mutta tosiaan ollaan keskisillä. Keskisten kyläkauppa Tuurissa. Ja se löytyy sitten täältä näin. Tuuri. Ja ja ja. Tuurin kyläkauppa kyllä täältä näin. Vaikka tänne jonnekin. Ei, ei sillä nyt niin väliin. 100 metri heittää 4996. Ourait, right. Sitten ei ole todellista. Nyt on kerrankin kunnon tota niin ohjeet. Kartan kuva tässä, missä olet. Vierasvene satama. No niin, nyt let's go. Eli otetaan toi tohon sivuun. Ja täältä kartta auki. Siis tää on muuten kiva kartta, mutta kun tässä on nyt liian paljon näitä kotkakohtia, kyllä suuri, liian suuri prosenttiosuus siis. Kanta satama, eli eikö täällä, Voisimme täällä vai? Ole tässä, se on niinku tää, kyllä. Ja silti heittää 50 metriä. Hyvä, kun toi kartta näytti tuossa itse väärin. Toka peli 17572 euroa. Pelataan vielä yksi. Vielä yksi. I believe. Olisiko nyt semmoinen kotkavapaa pelikierros? Okei. Okay. Tämä näyttäisi ehkä Puijon tornilta. No kyllä, Puijon maja. Eli Puijon torni konfirmet. Ja eikö se ole tuolla Kuopiossa, jos oikein muistan. Eli elikkä, elikkä Kuopio ja Puijon torni. Miten sitä nyt pitäisi oikein lukea? Oliko me jossain niin tässä vai? Aika me oltiinkin täällä toisella puolella. Aiku niin tietysti. Totta Oltiin toisella puolella, mutta ei se mitään. Oikea paikka kuitenkin. Neljä, ysi, No niin, nyt sitten näyttää muuten aika semmi kämäseltä ja ryypätöltä toi mummitelus. Näyttää jotenkin kauhean pieneltä. Mä en ole käynyt siis varmaan 20, tai yli 20 vuoteen tota, Muumin maailmassa, sillä lailla, että tämän talon siis nähnyt. Naanteli ja Muumin maailma, kyllä. Tässä siis pystyy liikkuun. Pääsisi sisälle. Oh my god! Ai se onkin näin tilava, okei. Siis siellä vaan pääsee siis juomaan ja syömään kakkua, VTF, Breaking news, voit syödä Muumin kakkua. Siis kuinka pädäs Muumin pappa on ollut rakennalla pyöriä talo, jossa on kulmikkaat huoneet. Mutta anyway, eli Naadls, Naanteli. Ja muumin maailma löytyy itse asiassa täältä. Ja muumit talo. Mennään sitten tuohon ulos takaisin. Eli me ollaan ihan tuossa vieressä. Me ollaan jossain tuossa noin. Kyllä, 5 metriä. Femma heittää terppistä. Sitten kolmatta kohtaa. Älä jaksa, tulee taas tää sama kohta. Ihan oikeasti käänselöikää tää kartta, koska siis täällä näitä kotkakohtia tulee niinku joka välissä. Tääkin kohta on tullut varmaan, no itse nyt varmaan jokaisessa pelissä tyyli paitsi että missäs me täällä oikein oltiin. Jossain täällä vai? Tosta noin 4998. Okei. Tää voisi olla jotain Turun saaristo. Hetkinen. Mikä majakka tämmönen kauheen minecraft blokki oikein täällä on? Kattokaa nyt. Siinä on kaksi Minecraft-blokkia päällekkäin ja pam, valmis majakka. Siis mä lupaan mennä mun parvekkeelle itke jostain jossain Kotkan saaristossa. Koska tämä voi vaikka ollakin siellä oikeasti, koska siis sielläkin on saaristoa täällä tota Kotkan edustalla kyllä. Katsotaan nyt ihan läpälä, että täällä mitä majakka sartaa kyllä. Ei ainakaan vielä osunut silmää. No sitten mulle jää tota... Helsingin saaret, Turun saaristo, Raumapori, Vaasa. Että kyllä tässä niin tekemistä riittää, jos oikeasti haluaa hikoilla tämän kohdan kanssa ja koittaa löytää. Kyllä tää aika karun näköistä on kyllä. Ei täällä paljon mitään niin kuin oo siis. Pikkunen saari. Yllättävän paljon kuitenkin taloja täällä on. Mutta tämä nyt menee taas ihan arvalla kyllä. Äh, poliisien kesäkoti, mitä ihmettä. Pitää varmaan kyllä myöntää tappia tämän kohdan suhteen, koska tota, katso vaikka tätä Turun saaristoa täällä, niin Joo, ootas kun etsin tässä muuten tämän oikean saaren täältä. Ehkä pyhettä kehään, koska tota, tää voi olla nyt vähän hankala. Ihan sillain niinku vähän. Mikäs Kallon mikä tää on? Laitetaanko tänne vai ollaan tyytyväisiä? Poriin. kun me porissa? Noita kyllä alkukattu muuten saari varmaan, mutta tota, en mä tiedä. Mä Laitan tonne. Missä me oltiin? VTF. Uuttoon majaka kirkko. Okei, okei. Siis noin kaukana uutta. Okei. No en olisi kyllä tiennyt, että ei siinä. Mutta en mä tajunnut, että siellä on niin kuin näin paljon elämää tuolla Uuttoon saarella. Siellä on kauppa. Ja, siis miettikää, kesätöihin tuonne kauppa. Alkon noutopiste. Aivan. 202 ja 948. Ai, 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 ai. Mutta oli aika paha kohta. No niin, ja meidän ranta näköjään jatkuu. Ja tässäkään ei voi näköjään liikkua. No tää voi olla taas vaikka myöskin vaikka sitä kotkaa, jotain kotkan saaristoa. Siis ihan oikeastaan missä päin vaan Suomen rannikkoa. Tykistöä täällä on ollut joo. Itse asiassa mä näin tässä kyllä äsken, kun mä zoomalin, niin tota, täällä oli joku tykistöön viittaava juttu jossain deaktivoitu rannikkotykki. Mutta rannikkotykki nyt meidän varmaan vähän eri asia kuin tämmönen. Tämmönen. Että joo. Mutta kun tääkin on nyt niin hirveän kaukana kaikesta, kattokaa. Niin olisiko siellä mukaan näin paljon sitten niin kuin ihmisiä? Ei, kun se jatkuu. Ei, katso. Ei, ei, se onkin näin iso paikka jatkuu tonne. Mikäköhän tää nyt voisi olla? Olisiko me täällä? What if? What if? Hei. Ei kun lyhkänen toi ranta tossa. Mä laitan tonne vaan, koska tota... Tää nyt voi olla oikeesti ihan missä vaan, niin... vähän sinne päin tota mätsäävä paikka löytyy, Let's do it. Täällä on vissi joku lossi yhteisilmäisesti tosta noin. Tää voisi olla kyllä jotain Turun saaristoakin, mutta tota... Lähetään tonne noin kuitenkin. Älä jaksa. Okei, okay, multiin kotkas. Fort Elizabeth. Varissaari. Siellä on ravintolaki, ok. Tällä päivän määrällä allekirjoitan tämmöisen suullisen sopimuksen, että tätä karttaa muuten en pelaa enää ikinä. Koska siis tää on nyt niin kotka painotteena, niin tässä ei ole mitään järkeä. Eli hyvästi, mennään katta yhteispiste. No 17841. Mutta hei, kiitos kun katsoit, että palataan taas erittäin pian.